Tauota työtäsi. Sopiva tauotus tehostaa työn tekemistä ja edesauttaa työstä palautumista. Työturvallisuuslaki velvoittaa työnantajaa ryhtymään toimiin terveyttä vaarantavan kuormituksen osalta. Työn tauottaminen on välttämätöntä etenkin toistotyössä, fyysisesti raskaassa työssä ja staattisessa työssä. Myös tarkkuutta ja keskittymistä vaativassa työssä tauot ovat olennaisia. Tauottaminen myös virkistää ja auttaa välttämään vahinkoja ja tapaturmia. Työjärjestelyjen avulla voidaan mahdollistaa riittävä tauotus, eli työ on mahdollista keskeyttää tauon pitämiseksi. On myös tärkeää, että sovitut tauot voidaan toteuttaa, eikä niitä kerätä pelkästään lounastauon yhteyteen tai työpäivän loppuun. Työn lomassa kannattaa pitää myös mikrotaukoja, jotka ovat lyhyitä, puolesta minuutista muutamaan minuuttiin kestäviä taukoja. Ne auttavat palautumaan työkuormituksesta ja ylläpitämään vireyttä työpäivän aikana. Työn tauottamisen lisäksi kuormitusta voidaan vähentää ja tuki- ja liikuntaelimistövaivoja ehkäistä elvyttävien liikkeiden, kuten vastaliikkeiden avulla. Vastaliikkeellä tarkoitetaan työssä kuormittuneen lihaksen lyhyttä venytys- tai elvytysliikettä. Tällainen liike on esimerkiksi varpaille nousu. Vastaliikkeiden ja venyttelyn tavoitteena on laskea lihasjännitystä ja vilkastuttaa verenkiertoa ja näin ollen nopeuttaa elpymistä. Taukojen aikana tehtävillä liikkeillä pyritään ylläpitämään työtehoa ja ehkäisemään väsymys- ja rasitusoireita. Tarkoituksena on toisaalta elvyttää ja aktivoida vähemmälle rasitukselle jääviä kehonosia. Millainen tekeminen taukojen aikana antaa sopivaa vaihtelua ja mahdollistaa elpymisen? Esimerkiksi jos on istunut pitkään, silloin on hyvä lähteä liikkeelle. Tietotyötä tekevälle on hyödyllistä aktivoida aineenvaihduntaa ja saada liikettä kehoon lyhyiden aktivoivien taukojen avulla. Jos työtaas on fyysisesti raskasta, silloin on järkevää tehdä jotain tuki- ja liikuntaelimistöä vähemmän kuormittavaa. Tällöin kannattaa istahtaa hetkeksi hengähtämään ja lepuuttamaan lihaksia tauon aikana. Vasta- ja elpymisliikkeitä voi tehdä työn ohessa, esimerkiksi nostojen jälkeen vastaliikettä ja jalkojen elvyttelyyn venytyksiä. Sopivalla työn tauotuksella ja palauttavilla liikkeillä pystymme vaikuttamaan kokonaiskuormitukseemme. Etenkin ergonomisesti puutteellisessa työympäristössä tauotuksen ja palauttavien liikkeiden merkitys korostuu. Työn tauottaminen ja kehoa elvyttävät liikkeet ovat avain turvalliseen ja terveelliseen työpäivään.